Arvoisa media. Annetaan kaikille tilaa ihan rauhassa. Kaikki saavat varmasti kuvansa. Tervetuloa tiedotustilaisuuteen. Juha Sipilän hallitus on tänään jättänyt eronpyyntönsä tasavallan presidentille. Ja olkaa hyvä. Hyvät tiedotusvälineiden edustajat. Tämä hallitusohjelman tärkeimpiä tavoitteita on pitkään tavoiteltu sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistus. Sitä on valmisteltu Suomessa kaiken kaikkiaan toistakymmentä vuotta. Uudistus on tarpeellinen ennen kaikkea suomalaisten yhdenvertaisten palvelujen, henkilöstön hyvinvoinnin, mutta myös maamme talouden kestävyyden näkökulmasta. Se kirjattiin hallitusohjelmassa toteutettavaksi maakuntien pohjalta. Eduskunnan viime viikkojen ja kuukausien tapahtumat ovat olleet tarkkaan tiedossa. Hallitus ja ministeriöt ovat pyrkineet kaikin tavoin tukemaan lakien etenemistä eduskunnassa. 4 vuotta sitten vaalien alla liki päivälleen näihin aikoihin edellinen sote-uudistus kaatui perustuslakivaliokunnan lausuntoon. Silloin esityksen takana olivat kaikki puolueet ja sekään ei tuonut uudistukselle sellaista kantavuutta, että se olisi eduskunnassa voinut edetä. Eduskunnasta viime päivinä saamani tilannekuva velvoittaa minut tekemään johtopäätökset siitä, onko hallituksen merkittävimmällä uudistuksella edellytyksiä edetä vielä tämän jäljellä olevan eduskuntakauden aikana. Edellytyksiä ei ole. Se on minulle valtava pettymys. Jälleen nyt perustuslain tulkinnasta nousevat seikat näyttivät tulleen eduskuntatyössä esteeksi. Aikaa uusien esitysten tekemiselle tai ratkaisujen hiomiselle ei enää ole. Olen sanonut useaan otteeseen, että olen tullut politiikkaan etsimään ratkaisuja ja laittamaan Suomea kuntoon. Monessa hallitukseni on onnistunut ennen kaikkea saamaan suomalaisille töitä ja taittamaan valtiomme holtittoman velkaantumisen. Mutta sote-maakuntauudistus on ollut tehtävälistamme yksi keskeinen tavoite. Se on ollut pitkä projekti. Työtä on tehty valtavasti ja virheitäkin. 80% hallituksen työlistasta ja tavoitteesta saatiin päätökseen, mutta 1/5 tärkeimmästä ei tullut valmiiksi. Olen myös sanonut, että hallitukseni toimii tulos tai ulos -periaatteella. Olen periaatteen mies, politiikassa on kannettava vastuu. Se on vastuuta sanoista ja teoista ja myös tekemättä jäämisestä. Kuuntelin tarkkaan, mitä sisäinen ääneni sanoo. Johtopäätökseni on, että hallitukseni on jätettävä eronpyyntö. Sen olen juuri äsken tehnyt tasavallan presidentille. Kannan oman vastuuni. Hallitukseni jatkaa toimitusministeriönä. Ratkaisuni eron suhteen olisi ollut sama, vaikka eduskuntavaaleihin olisi ollut lyhyempi tai pidempi aika jäljellä. Sote-maakuntauudistusta yritettiin tosissaan ihan näihin päiviin asti. Kiitän kaikkia niitä tahoja, jotka tekivät parhaansa uudistuksen onnistumisen eteen. Uudistuksen tarve ei ole yhteiskunnassa hävinnyt mihinkään. Suomi ei voi jatkaa näin. Uudistuksia pitää pystyä tekemään, muuten Suomi ei pärjää. Tässä yhteydessä lausun kiitoksen 8 ministeriön virkakunnalle, ministereille, avustajille tinkimättömästä työstä maakunta- ja sote-uudistuksen puolesta sekä kaikille niille päätoimisesti ja työnsä ohessa sote-maakuntauudistusta valmisteille virkamiehille eri puolella Suomea. Olen pahoillani teidän kaikkien puolesta. Tiedän, että ette tehneet tätä työtä pelkästään virkavastuulla, vaan täydestä sydämestä ja uskoen yhteiseen hyvään
parantaa suomalaisten sosiaali- ja terveyspalveluja. Uudistus viivästyy. Kuntien ulkoistukset tulevat lisääntymään. Investointien rahoituksien riskit jäävät kunnille. Erot palveluiden saatavuudessa kasvavat. Tietojärjestelmien epäyhtenäisyys tulee jatkumaan ja niin edespäin. Kuntien kyky selvitä palveluista heikkenee radikaalisti. Seuraukset ovat siis mittavat. Näyttää kuitenkin siltä, että keskustelut eduskuntapuolueiden kanssa matkan varrella ovat osoittaneet, että rakenteen pohjana maakunnan kaltainen toimija saa laajahkon poliittisen tuen. Sen toimivuutta ei myöskään perustuslakivaliokunta lausunnoissaan ole kyseenalaistanut. Myös kaikkien eduskunnassa on kannettava vastuu, niin soten rakentajien kuin sen vastustajien. Nyt on aika esittää vaihtoehtoja. Mikäli eduskuntapuolueet niin kokevat, olen valmis kutsumaan puolueiden edustajat pyöreän pöydän ääreen miettimään, miten tästä eteenpäin. Jatkamme keskustassa vaalityötä ja maakuntien uudistamista täysillä, sillä tarve sote-uudistukselle ei ole muuttunut. Suomen ja suomalaisten tasa-arvoisten palveluiden kannalta uudistus on välttämätön. Keskustan näkökulmasta on syytä todeta, että maakuntapohjaisuus on tullut jäädäkseen. Lähtöruutuun ei tältä osin ole tarvetta palata, sillä keskustan maakuntamalli on nopeimmin jatkoaskelten pohjaksi taipuva malli. Keskustan päivitetty malli, jolla menemme seuraaviin vaaleihin, esitellään ensi viikolla. Olen keskustan puheenjohtajana täysin sitoutunut koko Suomen puolustamiseen tulevissa vaaleissa. Tällä hallituskaudella sille on luotu pohja. Kivijalka on nyt kunnossa. Tulevaisuudessakin puolustamme maakuntia, alueiden elinvoimaa ja lähipalveluita. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt on aikaa muutamalle kysymykselle. Aloitetaan sieltä takaa. Odottakaa, että saatte mikrofonia ja esitelkää sitten itsenne. Täältä takaa lähdetään Marko Junkkari. Viittasitte äsken tähän sisäiseen ääneen, mikä ilmeisesti tarkoittaa sitä, että tämä oli aika lailla henkilökohtainen päätös. Milloin tämä hallituksen kaataminen ajallisesti tapahtui ja mitä hallituskumppanit sanoivat? Mikä oli reaktio? Kyllähän tämä, mä olen sanonut tämä monta kertaa ääneen, eikä se yllätys myöskään hallituskumppaneille ollut. Keskustelin tästä alustavasti presidentin kanssa myöhään eilen illalla ja sitten tänä aamuna hallituskumppaneiden kanssa. Ja tämä on oma henkilökohtainen päätöksen. Kiitos. Vielä yksi tai kaksi kysymystä. Hanna Vesala. Pieni hetki, odotatko, että saat mikrofonin? Eli siis mitä mieltä ne hallituskumppanit olivat tästä ratkaisusta tehdä näin dramaattinen ratkaisu tässä loppumetreillä? Olisittehan te voineet myös todeta, että tämä sote-uudistus vaan kaatuu ja jatkaa kuitenkin, koska nyt jatkaa toimitusministeri. Se on totta, että se oli toinen vaihtoehto, mutta tuosta aamun keskustelusta ymmärsin, että he kyllä ymmärtävät sen, miksi olin mielestäni pakotettu toimimaan tässä näin kuin toimin. Vielä yksi kysymys. Sieltä takaa. Teitä on syytetty rintamakarkuruudesta ja vaalitaktikoinnista. Olette myös puhunut paljon Euroopan unionin puolesta. Ja tämä on aikamoinen poliittinen manööveri nyt, kun Suomi aloittaa heinäkuussa EU:n puheenjohtajana. Ja teidän olisi pitänyt viedä tätä uudistusta läpi myöskin poliittisella tasolla. Miten te tätä perustelette? Niin, tämä on valtava pettymys tämä uudistuksen kaatuminen ja myöskin Euroopan unionista on ollut kova paine siihen, että uudistus saadaan maaliin. Mutta se ei nyt eduskunnassa, aika ei riittänyt ja kaikkemme teimme, että aika siihen riittäisi. Se, että jos hallitusneuvottelut tulevat kestämään yli tuon EU-puheenjohtajuuskauden alkamisen, niin mielelläni edelleenkin toimitusministeriöstä sitä alkua
hoidan, jos näin käy, mutta yleensä Suomessa kyllä uusi hallitus saadaan aikaiseksi ennen kuin kesä-heinäkuun vaihde tulee. Kiitoksia. Päätämme tilaisuuden tähän. Kiitos.